Tervehdys ja hyvää kevättä, näin kai se täytyy sanoa, kun näyttää siltä, että täällä Helsingissä talvi jätettiin kokonaan väliin ja siirryttiin synkästä syksystä suoraan valoisaan kevääseen. Ja mikä siinä? Kevättä rinnassa on myös poliitikoilla, ainakin kohta. Ylen tuorein kannatusmittaus kertoo, että ainakin kaikki suuret puolueet voivat olla tyytyväisiä. Perussuomalaisten kannatus ei kasvanut enää, mutta se jatkaa silti ylväässä yksinäisyydessä. Ja perinteiset kolme suurta puoluetta, kokoomus, SDP ja keskusta, ovat kaikki hiukan petranneet. Olisiko sitten hallituksen vaihdos syynä tai mikä lie, mutta ainakin SDP ja keskusta saavat hetken huokaista helpotuksesta. 100 päivää tuli täyteen, siis perinteinen kuherruskuukausi aika, keskustan johdossa puheenjohtaja Katri Kulmunille, ja siitä riehaantuneena Kulmuni aloitti oman video-ohjelman K-studion ja lähetti sieltä terveisiä, että keskusta on käsitellyt vaalitappionsa syyt. Ja syynä oli se, että keskusta ei oikein saanut kerrottua, mitä asioita se on maassa ajamassa. No, voisi tietysti kysyä, että onko se kaikille selvä vieläkään, kun rökälle tappion jälkeen keskusta hallitukseen meni, mutta nähtäväksi jää. Pääministeri Sanna Marin puolestaan matkailee tänään Virossa, ja virolaisten itsensä kannalta olisi tietysti hyvä, että sisäministeri Mart Helme, tämä myyjätyttönen mies, pantaisiin täksi päiväksi vaikka johonkin kaappiin piiloon. Marin on tehnyt alkuviikosta jo perinteisen Ruotsin matka, ja nyt on siis vuorossa Viron matka. Ruotsissa hiukan ihmetytti, että Marin ei puhunut Stefan Löfvenin kanssa ollenkaan ruotsia. No, Tallinnassa ei kannata puhua ainakaan suomea, sillä jos Virossa menee sanomaan, että Suomen hallitus, niin jokainen virolainen luulee, että nyt puhutaan homeesta. Hallitus, home. Viro ja Suomi. Hauskoja kieliä. Mutta aikoinaan, kun Lauri Christian Relander kävi Ruotsissa ja Virossa, ja teki pari muutakin ulkomatkaa, hän sai heti lempinimen Reissu Lassi. 6 vuodessa peräti 5 ulkomaanmatkaa. No, tästä pani toiseen potenssiin sitten Reissu Mara tämän. Ja saa nähdä, miten kehittyy Marinin ura. Tuleeko hänestä kenties Reissu Marini? Meiltä kysytään, miksi Suomi ei ole tuominut Yhdysvaltoja, kun se tuomitsi Iranin. No, olisiko jäänyt kysyjiltä huomaamatta, että Iran kuitenkin kohdisti tämän oman iskunsa Irakin Erbiliin suomalaisten sotilastukikohtaan. Siinä Iranin kenraalin autosaattuessa ei kuitenkaan ollut sinne lähetettyjä suomalaisia sotilaita, että olisikohan se ollut aika kummallista, jos tasavallan presidentti ja pääministeri olisivat olleet ihan hiljaa, kun suomalaisten kimppuun isketään. Ja lopuksi kuninkaallista viihdettä. Britannia näyttää nyt seuraavan Ruotsin esimerkkiä ja lähettävän yhden prinsessan Amerikkaan. Ensin sen teki Madeleine Ruotsissa, Madeleine, ja nyt sitten Meghan Briteissä. Brittien parlamentti hyväksyi eilen illalla Brexitin, mutta ehtisikö tässä kuitenkin sitten niin, että Mexit ehtii ennen Brexittiä? Saa nähdä, mutta kohta on Manhattanilla, Manhattanin muotiliikkeissä eurooppalaisia prinsessoita niin, että päät kolisee. Ei muuta kuin sinne.